Ebon. Suomalaiset juntussa. Joo, eli CS pelaillaan kai. Täällä 2. Jonne. Ja meillä Mä pelaan rentoa, jos pommi. on vähän hyvää myöhää vappua. Joo, me juodaan vodkaa. Ei, tää on viskiä. Niin viski. Kotiselle jos olisi vähän käännettä. Tää on vähän pippeli. Ai. Okei. Mua pelottaa. Mut tuu sä paska pelaa. Tänään pommin päälle, hei kaikki sehteet. Päälle tänään. Ei mennä. Homo hiljaa. Ei, no se oli vitsi. Ai niin, ei spektaa ei pysty puhua. No perseestä. Mä raiskaan sut. Et. Hyi! Kummalla tiimissä menee? En mä tiedä. En mä tiedä. Ja muuten tää menisi ehkä YouTubeen. Voi olla. Ainakin me katsotaan tää sitten. Tää on varmaan sellainen, millä mä varmaan testaan editointia YouTubessa. No. YouTubessa on oma editointihomma. Siinä on vituttavaa siinä, mitä Henkka ja mä pelataan. Siinä on polmi, siinä pitää ostaa se pommin purkkupani. Onko? Hieno autopisu. Ei, mutta te pelaatte kilpailullista. Niin. Hello! Ei kukaan tykkää. Sulla ei mitään ääniä. Aseita, väriä siis. Oot mä tehdä se patteri tätä taas. Häh? Oot katso se, missä patteri on kadonnut tuolta. Otin se siinä alle. Sieltä on katkenut se jostain. Siellä pystyy kuva pystyssä. Motherfucking girl. Nyt seinäitä. Vampiirasista. Apinat hiljaa. Eikö mitä? Jos on muuta pannut tabia, että pitäisi näkyä koko. Mitä hittoa me nää? Tää väittää, että meidän ääni ei kuulu tässä niinku, kun me rekordataan. Niin. Mut voisi sille olla hyvä, että mä luulisin, että nuo ulkoiset ei kuulu. Mutta sinne alussa ne kyllä kuulu. Ja tää on siis täällä. Mun gameplaytä, eli jos haluatte katsoa mun kanavan, niin on FinGamers. Eli Amnesia, se on kauhupelikanava. Mä veikkaan, että Osku enemmän pelaa tällaisia räiskintä kautta. Minä olen. Mikä sun nimisi on? Okei, niin on nykyään jo. Jaa. Eli Jokke, eli Marsu. Ja tässä on tää meidän transseksuaali. Mä oon kyllä sanonut mun omissa videoissa ihan mun oman nimeni jo, että... Aivan sama. Sopitaanko sun homma? Kattokaa kuin julma. Se on mun... No ei, et sä kun tässä ollaan meidän yhteinen kanava, ei kukaan tiedä sun oikeeta nimeä. No niin. Tuossa mennä mun peliin. Mä vaihan syviä boksuun. Mikä vitun äänestys? En tiedä. Täällä on liian hiljasta. Jumalauta. Mä veestoi 1, kaikki muut on kuollut. Ja tosiaan tässä tää Sakke, Pelailee nyt tällä hetkellä. niin kun tässä on tää pieni testivideo. Se ehkä tulee YouTube tänne. Jos tää voi tulla, niin jos tässä saadaan jotain editointia tähän. Eli Jokke, eli minä täällä jossain yksin varassa. Tää on alun perin mun kanava, mutta tästä tulee mun ja Saken yhteen. Ammus, No ei perse, saatana. että semmoista. Nyt pelataan
avikka sniperilla. Se on ihan hyvä ase. Lähitappelussa välillä paska. No, mut mulla on, sitä varten mulla on tää. Toi Henkkani. Niin toi Mr. Henkka. Sen kanssa mä varmaan kuvaan ehkä tänään vielä CS-stä kilpailusta. Niin se vähän peilasi. Se oli snipulla. Sitten se oli niinku... Ei Se saa! ei ampunut sitä yhtä lähityyppiä. Niin se ei tajunnut puukottaa. Joo, varmaan toi sai jonkun tollatteen snipun, saatana. Ja kato minkä. Operaatio Phoenix aselaatikko. No, näitä arvotaan nykyään näitä laatikoita pelissä. Toi Jamppa sai se. Näitä arvotaan nykyään näissä peleissä. Ennen joo. Olmotin tiimin paras. Niin noin osakin botteja. Onko vitu vertiko? Tossa aika hieno tuonne. Noin arvotaan keskenään. Ihan haulika. Se on mitä kaksi. Ai siis sen Nordic paki. Niin. Ilman rahaa. Ei ole rahaa. AK on paras. Jep. No vittu. Toi viskilasi on tiellä. Se kaatuu. Hei, mulla on siis ihan kännissä. Mä pöllin suoraan. Nyt on hyvä. Jumalauta, sä söit multa niitä. Nyt mä saan pitää sen sun jutun. Saa! Saaha. Saat sitä yhden päivän. Okei. Okay. Se maistuu pizzakokolle. Misteri Joke tapo Misteri Joke. Näin, se oli pakko tallentaa. Eli me varmaan lopetetaan kohta tää kuvaus. Niin. Nää potit on kyllä sitä paskaa. Mä haluan sulle tossa lukee gay-potti. Me lopetetaan varmaan tuossa. Kenen justeita. Kanavan nimi on toi. Tää on Suomi-pelaajat. Siellä on tää Sakke ja minä eli Jokke. Ja katsokaa myös minun kanavani, siellä on vähän kauhua. Niin se on se, Sen- se vanha kanava, sen oma. Se on sitten meidän vähän yhteinen tää kanava. Miksi täällä on ihan vitusti potteja? Suomi-pelaajat kuittaa. Moro! Se on